tuonne Ancientin puolelle. Vladimus 0-0, Solar Rejoiner sekä Hekehän tästä uhkan linarista löytyy. Onko näistä pelaajista jotain sanottavaa? Mulle vähän tuntemattomampia. Ei mulla ihan hirveästi dataa. Mut joo, pieni Aastakin poikanen lyöty uhkana puolelta. Forse osto, siitäpä lähtee ensin. Mä en tiedä miten lähtee toinen naama, me oikeesti nähtiin toi ja pommi käydään lahjoittamassa luolaa. Rade ois kyllä pitänyt tulla Makelle nyt ehkä tarjoillaan tai sitten kun... Ai kerkeekö pommi karkaa? Saatana Rejoiner. Tietää kyllä tiuska myyrästä. Aina Samuliinin pienet porat tästä ja sitten Rejoiner. Nyt on sun paikka loistaa eka siitä. Ei riitä kudit! Tää nyt lähtee muuten rotaten. No midi-ikkunasta tulee ottaa Vladimus kyllä. Pommi jää nyt siihen. Tiokkia siellä pelaamatta. Se miinuspuoli nyt tietysti TMVG kannalta on se, että pommi on lattialla vihulla. Ei paljon väliä. Kaavio ensimmäinen, toista ei tule. Rejoiner nopea trade. Sitten mennään rompetta lisää. Lehtorin varpaille 30 HP lähtee siitä. Ja ei muuta kuin todella kaasulla alle päin. Kyllä, Donitsista päästään plänttämään ja Lehtori ei tuu feikkaamaan tällä kyllä missään nimessä. Eikä ole vaan pommi kiinni justiin näin. Ja näinikään, ollaan jo lähellä ja Rejoiner pelastaa joulun. Jätkä löi oikeesti. 4 yhteen. Kana siitä sanoo aika kivasti suunniteltu, mutta... Nyt sitten lähdetään uhka paastaa sinne eikä tullu edes valoa, vai tuliko sieltä yksi bangeri taisi tulla? Joo, karmeita se on kyllä ja Shakeri aika karmeasti ajellaan A-mainiin ja niin olisi kiva tosta maahan. Aha. Näin lipas. Tappo vielä tulee. Missä ne apujoukot on? No sieltä se tulee ja pommi muuten menee tänne B:lle. Tää on oikeesti vielä pelkkä kello. Itse kellolla tätä et klutsaa kyllä. Älä nyt tohon lähelle bursti päälle. Oi, kun mursti nyt petti perkele. No, elä! No. Siis, jos tämän kellolla vedät 1v2 tästä maaliin, niin kyllä mä oikeesti autaan itteni ja bursti pysyy. Onko pakko oikeesti pitää ykkösellä? Tää klutsasta oikeesti! Ottaa moralla viimeisen tosta 95 tauluun! Tää on karmeeta! Kellolla tätä et klutsaa kyllä. Sitten mennään vähän nopeammin sinne B-saitille. Makella on nyt vähän hommaa siinä. Ei oikein irtoa nyt poralla. No ei connecta. Siihen jää. Renare connectaa ja toinen perään. Noin, oppi paha olemaan ja lisää piiskaa. Rejoinaa. Enempää näin. Tuolla polttoo naaman varpaille. Kantapäät kärisee. Puoli minuuttia. Meille pommi tullaan viemään. Se on pommi varmasti kyllä. Tajusitkö joo. Isvasta Femma. On mielenkiintoinen. Käydään kairaamassa ensimmäisenä ja siinä on puolella Lehtorilla paikka. Sen jälkeen polttoon shorttiin. Savut on paikallaan. NA Nade siitä. Me nähtiin toi. Joo. Lehtori rankoon. 4 vastaan 4. 7 hoppeita jäljellä. Ei paljon kiinnostunut kun Shakeri painaa savuista seuraava myyrä tonttiin. Miten tää ei connectaa? Nyt on muuten niin kaukana. No Heke löytää kyllä tärkeän fragin, ottaa vielä toisen siitä. Ottaa kolmannen. Ota sitä. Totta kai se ottaa ne kaikki. This kid's a fucking amazing savant! Niin se ei lähe. Nyt voi niinku oikeesti nostaa kädet pystyyn ja myöntää. Juokse Lehtori. Ja Lehtorihan juoksee. Tomi on päällä. Kuten alkaa servolla tapahtumaan. Joo, tätä ei lue millään uutta lipasta. Solarra hoitelee. Kaavio Joel Shaker 3v4. Ei oo helppo palani, jos tästä saadaan ramppimyyrä, mutta kun ei saada, Heke rankaisee jälleen, ottaa iso roolia. Iso dueli tosta maaliin. Shakeri tonttiin seuraavalle Joltille, parikymmentä HP:ta. Ei tule enää yrittämään 12-10. Joo, Pommi muuten annetaan aika ilmaisesti. Shaker hei, ei tarvii lähteä höntyilemään. Mies ylivoima luovutetaan tästä kaverille ja tämä dueli jos häviät, niin näin se vaan yhtäkkiä kippaa! Löytyy molemmilta yksi valvaa, millä pitää pelata sitten. Vladimuksesta on data kyllä. Siitä ensimmäinen stikki. Hukko vattalleen. Nyt menee hankalaksi, sen verran hankalaksi menee, että uhka hoitelee ja kääntää tän. Aika moista. Heimo vastaan uhkahan meillä on tosiaan Epistolassa seuraavana ja homman nimi on selkeä voitolla jatkoon. Tappiolla vielä yksi Decider-ottelu odottaa. Puolelta kans. Kyllä. Aalepäin lähdetään hyökkäämään. Heke siellä ottaa vastaan tämän. On siinä kumminkin
kuitenkin Donitsissa valolla levitetään. Sieltä ensimmäinen ja toinen kaveri pitäis lähteä ja kyllä lähtee vähän vaikeamman kautta. Katsotaan kuinka tämä kierroksen lopulta voittaa. NV3 eka myydä, siitä toinen myydä spotataan. Nyt alkaa tulemaan sitä ukkoa ruutuun enemmän kuin Lakisarri. Rejoinaa! Ja homma hoituu 5 OP Solarille jäljellä ja Japesta ja Arvidista homma kiinni. Miten ei kuole? No nyt kuolee. Nyt aletaan dualeilla muuten rätkii ja Vladimussa. Longilta käydään vähän haistelemaan mitä luolassa näyttää. Nyt alkaa tulemaan myydään ruutuun. Näin. Sieltä. Tää niinku näkyy oikeesti Afganistanin tilanne. Siis Ai kun lähtee puskeen. tästä nyt oikein Toi on tapahtuu. vaikea lukea kumminkin, et se ois ollut siellä. Joo, kyllä se saa sen pommimiehen No. toisen. Tarvitsetko sulle kitte? No ei tarvi kitte. Mitäs ääniä se Olvare kuulee? Kuulen päässäni erilaisia ääniä. Ne käskevät minua tekemään erilaisia juttuja. Ei mennä niihin sen tarkemmin, mutta voitaisiin mennä oikeastaan vilkaisemaan jossain vaiheessa, mitä näyttää Gigantin kuukauden Game-tarjoukset. Sieltä löytyy Game-tuotteita, jonka lähtöön päästä tsekkaamaan tarjoukset kirjoittamalla tästiin huutomerkki Gigantti. Se kannattaa tehdä ja kannattaa muuten ampua myöskin kohti. Se. Sitten haetaan midistä taas entryssä, niin jää kyllä ykis jälleen kerran. Rejoiner vähän saa palkintoa tästä. Välillä tosta midi rallista OP-hörppää. Siitä valotosta ei läpi kuitenkaan mennä ainakaan vielä. Ja nyt on sitten OP-paikka. Sitten hyökätään. Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Pitkää pippua lähdetään hakemaan. Sieltä helvetin suunnalta saadaan myöskin tosta kyytiin. Sitten alkaa Koltilla juhlapäivä ensimmäinen. Vittu! Se on pakko. Sekin on vielä kokematta. Joo. 5v4. Tästä ollaan kävelemässä käytännössä peille, jolla tää on vielä niin sanottu partio paikalla! OP! Tää oli kyllä semmonen dueli, minkä sä pääst ottamaan. Nää pitää oikeesti viedä. Nää pitää oikeesti viedä. 4v3 kuluuruu sortista. Ensimmäinen oin! Oi, ja siitä nopeet tuple Joo, liuskasta toinen ja näin. Viimeinen myyrä on löydetty. Ensimmäinen siitä. Tuleeko lisää? Ei pitäisi tulla 15 HP verholla ja ei tule kyllä kierrosta tästä enää voittaa. Miksei kukaan purkasta pommia? No nyt voi pojat purkaa. auttaa. Hetken aikaa Donetsissa saavut paikoillaan. Arvi tulossa selkään. Näin myöhäinen flankki selkään. Sitä on vaikea lukea. Katsotaan Rejoiner 0-0! Ja Arvidista homma kiinni, mutta Rejoiner! Meille mihin pääsee hyökkäys näyttäis tuleva. Katsotaan mennäänkö kontaktilla vai popataanko ineen. Rauhassa katsotaan kamat sisään. Sitten lähdetään levittää sieltä. Eka trade tulee kumminkin. Ai! Joka suuntaan tulee trade. Tää on niinku ainoa vaan, että tää trade-peli ei tässä kohtaa enää heimoa kyllä tuu pelastamaan. Tää on hämmentävä. Saatana kierren juna sen välissä, niin siitä paljon lensiä. Se on pelkkää kosmetiikkaa. 13-7 ja Uhka Esports on ensimmäinen jatkoon meni tästä lohkosta. Tää on pienimuotoinen yllätys, mutta tervetullut sellainen. Me ollaan valmiina tämän päivän toisen semifinaalin Uhka vastaan Rounds. Vastassa on tää mielenkiintoinen poppo, siis Uhka Esports, joka vähän yllätti kaikki tossa eilisen päivän aikana. Rappi tulee yksi. Timo Konet jäi. Pihalle Toinen vielä oikealla. Lähellä. Yksi vielä. Ais. Pommi. Pihalle yksi. Tulee V2. Pysytään tässä Olri. Mä pidän ovees maine. Otin dualit, otan nää. No vaan se yksi heke, Loppi. Haluatteko tulla? Mä oon avaan. Joo. Meni Eple kai. Ei Hutisessa. Mä katon maini toinen. Tuunovelle. Uppi. Tappakauvi. Jäi. Uppi vika. Kyllä vaan. Heke! Ja Heke hoitelee näköjään viimeisenkin. 4v2 Roundsille. Näin on pullat huomattavasti paremmin uudessa tämän kierroksen suhteen. Ainoa wimmitti tässä. Alta tulee. Poltti muut pois. Seinä jäi. Ais! Heitän valossa oikealle. Vika saitti. Lee! Kolmonen 1-1. Pekko jää 1v1, Murkula ykkösellä kiinni ja molemmat pelaajat tietävät tasan tarkkaan mistä vastustaja löytyy. Sitten alkaa tämä tanssime. Kerro vittu sä täkkään! Leveeks vielä siilon takaa ja näin kukkuluuruu sanoo Sollaria 3-0. Ajattelen joo, samaan aikaan nyt tapahtuu hirveä. Rappi yksi! Äänet! Rappi! Mä saa holta maini vielä. Yksi vielä. Kaksi molemmat! Hyvät naiset ja herrat, Uhka Esports. Tämän viikonlopun isoin yllättäjä on tullut kyllä aikamoisella rytinällä tähän päättämään päin. Kesävän aika pakittelee ala kertaa ja Ollista ei tarvitse vieläkään ollut dataa, vaan ammuko bossilla. Otti tapun tosta noista. Joo. Ne on kontrollia, bossi aimaa. Tää säästää Otti putken kiinni. Sillä lailla Olli paketoi tän kierroksen kyllä nyt sitten omilla loistavilla bossisuorituksillaan. Noin tosta ensimmäinen kuti ohi ja sen. Yksi on heikko vielä. Jos saat yhden, mä tuun putkees.
Maini ei mennään. Mä tuun Yksi on tosi perseestä. heikko. Heikko No niin, chilla. Omalla kiitit, löytyy kitit. Mä vaan juoksen ihan Tuplataan, vittu kuin muulle. Mä hypin siitä samaan. Savu löytyy. Mennään NYT nyt. Noin! Vittu jees! Uhka kääntää tämän varsin vaikean kierroksen. Voidaan tämän asian selventää. Tovi rikkeen porraa. On Afrikas. Poltti rampin vastaan. Hyppy jäi. Nais, mä oon Afrikas. Meni äänelle. Poltti heille. Ihan jäi, oli yksin. Missä niitä on? Haluu rampille. Läpi. Alhaalla jo Valvon juoksee. yksi. Mä tuun Secrettiin. Valvon painaa. Tulee tuplille. Tulos. Jäi. Nais. Tuu perseestä. Voi olla, että ne molemmat on Heavenistä, ne vaan Piha virat. tyhjä. No joko rampilla tai Heavenissä. Tästä tuli takas saulaa. Alhaalla. Joo. Tuplille yksi. Ambules. Ei nähnyt minua. Jäi Tani vika. Nice flag! Ai. Mitä tässä tapahtuu, hei? Ei sitä syvää kulmaa katottu. Polta ja naadata. Mä menen sit instan alakertaan selkeän korjaan sulle. Tovi rikkeen. Ehkä Halli Tulee Ryysi. mainikamaa. Okei, canceli heke. Halli Ryysi. Mä jätän mainisavun lähti. Täki yksi koppi. Koppi jäi. Koppi suopee. Poltti kai eteen. Levitä Heavenistä. Kaksi jäljellä. On alhaalla. Ovi jäi. Mulla on maini. Jäi! Salo Mitään hajua. Ei mullakaan oo. Viime viikonloppuna ekaa kertaa näin. Mulla on siilon päällä. On Afrikas. Vaikuttaa semmosen, että ehkä se... Valotti mut, on valois. Pääsee putkeen. Heikko siis savus. Jäi. Savus Toinen vielä heikko. punaisella. Levittää mua. 2 pihalla. Rappi jäi. Hyvä. Toinen vielä, meni alas! Jaa noin. Okei, sä niinku vedät tollasen tohon noin. Nyt vedetään kanihatusta sitten ihan totaalisesti. Tulee ottamaan tuolla. Seuraava ilman. Osta noin ikään. Naps. Nui, mä en voittele. Mä pahoittelen. Tää on muuten ihan oikeesti jännä. Mennäänkö läpi vaan, se on bossi. Ei voi Mulla on pitää alasavu sanoa. täällä. Mulla on alasavu varmaan tuutteella. Pen läpi Mennä. PP boss. PP. Jäi. Kontrolli on rikki. Tupla jäi putki. Putki vielä. PP miino. Otan sinkun. Sinkku ja tupla ja putki. Sinkku tupla putki. Sinkku tupla putki. Tupla yksi suopee. Ja ramppi yksi. Yksi oli rampilla. Lähden tuplaa selkää. Koeta pysyä elossa. Mikä on matka kyllä MP Ysellä lähtee kairaamaan tätä kierrosta. Heke tällä hetkellä ventissä pääsee tuplaoville selkään. Valmo. Yksi heikko vielä. Rampia valvomaan. Valvomme ja Vasen. ylälle kämpeen yksin. Ei, vittu lääkää. Nice bloody. Sen Monoxilla ei ole oikeastaan liivejäkään. Mitä tästä voitaisiin enää säästää? Noin, puolet mutka. Tässä menee niinku... Aulas jossain kuuluu. Kaulas. Jesenko. No joo. Rampin lähellä boksin takana. Antaa kiinni. Ei, mitä siellä tapahtuu? Vihu kouluttaa. Vihu vähän paremmin vitsi. Vittu tuli antaa. Meidän Afrikas rikko. Hyvä Jäi. tilanne. Jätään yhdestä pihalla vaan. Tää on hyvä nyt. Ois hyvä mennä. Valotti. Just. Ready. Laitan Polta polta. putken. Valote. Valo. Ei. Viimukoneella oli vihu. Heavenit jäi. Kopis voi olla. Salo. Me 3 koossa. Salo vielä. Jäi. Mikä ramppi ollut? Ramppi. Ramppi Limukoneilla on. Maini limukoneella jo. Meillä on koppikin. Kato Heavenin suoraan. Maini. Ota susta leveäksi. On yksi HP. Joo, varista leveäks vasemmalta. Otti. Ei oo polttoa enää vihulla. Varista vaan vasemmalta leveäks. Nyt. Nice! Vitun sairas peli, Vladi, mitä vittua? Ja näin ensimmäinen kartta on pelattu. Uhka. Kyllä tästä stompiksi voidaan kutsua kortasti. Voidaan. Kyyti oli tosi kylmää nyt sitten Teron puolen aloitus, niin tästähän on pakko sitten näyttää, että muutenkin aika Teron painotteiden mappi, niin jos ei... Tuli kamerasopi alle vissiin sitten. Lähti valossa. Meni pari. Lähti toinen taas. 4 maini. Porokamaa. Oli vitun valoissa. 2 jäi. Mä prokis tekee. Opil. Kamera sanoo läpi. On dinkattu. Pilari. On dinkattu. Kysyn piilos vaan. Tulee. Pilari. 2. Jäi. Yksi vielä. Olla finish yksi. Saitil. Mä levitän Heavenit. 2v1. Levitetään yhdessä. Saitil Oota. Voitte piipistä mennä. Okei, voi. Menkää vaan aikaan. NYT. Ei kävele. Pilarin. Pakko olla talo. Voi... Oma alhaalla. Sommeja! Easy! Let's fucking go! Sillä on yhteensä yhtä monta tappua, että se nyt ei vielä
hirveen kauas riitä. Moroksilla vielä tosiaan peli avaamatta tämän ottelun toisen karstan suhteen. Olla ajoitustemppuista mitenkään. Ei. Käy tappaa se B-maini konnu auki nyt. Käy tappaa tän Mulla on B-maini. valo siihen, jos haluat tätä. Laita vaan. Laitoin valo, toinen vielä teki. 2 vielä. Meni Ei yli valo. tarvi mennä. Ei tässä hätää. Meni yli valo vielä. Pidemmälle mitä helvettiä tapahtuu, no Ota jumala, totta kai se jää vikasta kiinni vielä. Ehkä midi Kanta läpi. midi, kanta midi. Joo, midi läpi vissiin. Pitkällä vielä yksi oikealla. Puolesta Mä tuun B. Ottu kerran, nice. Peli saa B-maini, vaan. B-maini, varmaan Ehkä vielä. midi. Pikapillari, pillari. Mä oon tulos konnuun. Meni konnu pääsee. Antakaa äänet, konnu meni. Jäi konnu. Moro Olvari, jos uhkan pikkujoulussa joku kaataisi meksikolaista olutta vessassa paikkaan, johon pitäisi kusta, niin mikä se olisi? No tietysti Solari. Onks tää vähän kaukaa haettu? Nää vaan. Tarvitsetko sen midipolta? On midistappi. Joo. Laitako temppeli Savo ennen? Sen kamerapolta. Mennään vaan, tulkaa alle nyt. Joo, Mennään mä vaan äitän kenttään. prokkiipolta jos. Tavoittimainen. Tulos. Voi tulla läpi. Oltiin kakulle. Jäi Joku palo. kamera. Seinä, Joku seinä. palo. Ei seinä. Heveni. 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 Jäi. Onks me kaksi? Pistä kiinni. Lataan. Ollut sit vedessä. Näkö midin molemmat? Ollut vedessä varmaan. Ota kamera vaan. Bossia Mikä on maini? Tuu brokki. Ei oo Me pimeässä Jalkoon mitään. tohon. Laittakaa kulmamiinasta. Otan pizzalle valo, mennään. Temppeli defaultilla. Temppeli poraa. Läpi vaan. Tai backside. Backside tiedä Kaksi. backside. Toinen vielä. Yksi vielä. Eikä tarvitse, ei nä... Mitä? Selvä. Hyi vittu mikä koti! Nouskopella savuihin! Et sä nyt vaan laita tollasia! Defaultti-miina tikittää, Skope on kuultu ja ei ole defaultti aivan sama, ei niinku tätä ei vaan. Valossa maini vielä tuossa. Valotin. Varjäämä konnua. Varokaa boostin. Aivan boostia. Oltiin darkissa. Konnu Mä tyhjä. lähden painan. Backside tiedä konnu Joo, vitusti oikein. Alttari, alttari. Pizza. Se jäi. Nice. Siis Putsattu aika mukavasti. Mennään ihan täyteen B-stackiin ja yhden tapon verran rautsi tosta ottaa. Toki joo! Aivan sama kumpi voittaa. Hienoa tietysti olisi nähdä jälleen kerran Havu haastamassa kansainvälisiä joukkueita, mutta mietin mitä tarinaa uhkaava mahdollisuus tehdä tässä. Nyt se tarina vaikeutuu. Pekko 1-2 ja 0-0 nopeet reinit. Valotin siihen. Kamera jää On valois, on valois. Yksi ja kamera ees. Sekin on valois varmaan. On vitu valois. Pistä 2 seinävaloa. Me raidaan. Ei näy tästä lähellä. Nice! Heveni voi olla heveni. Mä saan Laita heveni maini pois. miina. Riittää! Arriva! Ja sitten mainista tullaan selkään. Kahden pelän toimesta pakko on lähteä yrittämään. Pakko on periaatteessa lähteä yrittämään. Mutta kun vielä sitä. ei kun zero. Tää on ihan pommin varma ilmanen. Vittu en onnistu. Edes minä en pysty. Paanun valo. Valotin päälle. Ei tullu läpi. Ollaan pilari. Mitäs rejoiner tekee? Lamppu sinne vittu tähtiin ja sen jälkeen levitystä. No niin, no ne vielä. Uskomaton! Hyvin pelastettu. Uskomaton pelaaja. Voiko olla Olla läpi. Voi Voi. olla savus. Heitin seinävalo. Oranssi Vasta vielä valo. jäi. Oranssi vielä. Nice. Jäi. Jäi. Nice, mulla maini. Otakaa miinakin. Kamera. Väkemyks. Jäi kamera. Ehkä vika yksi kamera vielä ehkä. 2. Molemmat Ollaan valois. reissun päälle. Heitä. Alan toisen. Heikko. Molemmat siellä. Heveni jäi. Vika heikko. Nice! Jää. Kuka on tämän karsintaturnauksen toinen finalisti? Dominoivaa on. Kyllä on hyvän näköistä counteri-uhka esports, ei siitä pääse mihinkään. Ei näe konnussa, ei näe konnussa. Savuti Mä lähden jostain. A-juttu. Yksi vielä Läpi. Tuleeko? Maini vielä. Pilari. 2 saa. On tullut Seveni. Midi Kun yksi. midiä selkää midiä. En kuule mitään. Äänet, vesi, midi. Vesi vika. Portaat. Portaat. Mä otan B. Mä lähden vittuun täältä. Juoksee Konnua juoksee. Kuulee mut koko ajan. Mä lähden vasemmalle. Timo. Mulla kiittää puoli, älkää Mä pikku. oon savussa. Hyvä. Nice. Hyvin pelan. Tulee hakee K. Tulee B. Tulee konnu hakee. On konnu savun takana. Tuleeko? Ei oo vielä, ei oo. Konnu 2.
kouru! Kyllä kaunis. Jerö! Ja näin alkaa bossi laulamaan ensimmäinen pyörä vatsalleen tästä. Maini lähtee kakkaamaan uutta kovaa Joo! Sä niinku painat tollasen tohon noin! Vladimuksella hörppää pahasti 3v3. Totta kai löytyy parillakin pelaajalla, mutta... Ei oo kamaa. Yksi. Mä oon 1 HP. Antakaa me Ei näe selässä. Antakaa me eka. Joo. Hypit vaan eka. Täysin. Me. Aiman pilari. Molemmat. Ikakin. Ai Reisko! Treidipeli riittää, rejoinaa ja näin. Valtin kamera. Valotin alle. Oltiin kakulle. Taputti vastaan. Mennäänkö läpi? Valotintaa. Eläpä mittaa, siellä on Solari ja Heke. Sitten joo, tää oli 5v2. Tosi joo. Bossi. Tiklaa. Juu, no siis joo. Heikko vika. Joo, tuosta. Siitä noin uspi käteen. Ja ilmeisesti Otto luovuttaa tän tilanteen, kyllä. Häneltä vaaditaan 1v4 tästä. Ensimmäisen mörrön hoitaa. Kameraa tässä kohtaa siellä. Naamarin partasella oli paikkaansa. Ja aikaa. Poltti punaiselle. Mä ei Tässä voi on defaulttaa. maininkautta sapu. Yksi jää pihaan. Rampi, poppi. 2 Ei rampille vaan. Yksi vielä läpi. Solari. Yksi vielä läpi. Meni ehkä radioonsa. Ja me kävellään tässä. Lähellä. Mä kävelen. Aiman ove. Nice. Aiman radio. Tää on M4 kun. Ja puolella. Hyvä. Selvä. Nice! Mainivalo. Mihalle kamaa. Pääsee jo alas. Räjäytin navi ykkösen. Ei oo varmaan vielä mennyt. Okei. Ovi jäi. Ais. Bossi ovella. Näin vähän aikaa, niin kontakti vai alas, Solar. Ei tarvitse tehdä mitään muuta. En mä pääse pois. Okei. Vasta rampi 1. Et tietä missä on valoissa. Nice. Bossi jostu kerran. Ympäristöstä tässä. Ja nää on saitille. Hidasti. Menen tuplille. Onks sulla aulakin? Alaskamat. No juoksee alas. Paskavolta. Anna asentaa. Nice! Tietää. Yksellä on katto kiinni. Ui vittu! Mäkin vähän säikin. Mitä helvetti siihen on vittu spamnattu? Ja käytetään kiinni. Ja vähän vaikeaksi menee kyllä kieltämättä. Ei muuten stikkaa vielä kiinni. Sparpaikat oikeesti vielä. Nice! Ilmanen. Bujaa! Nice. No niin, painetaan Forza Exit tähän suoraan. Otetaan vielä pariin, niin nää rupee pelkää. 2 alhaalla. Dark ja ramppi. Ei pommi singolle. Äijän kierros. Sitten tällainen lopetus tohon vielä. Otetaan vielä pariin, niin nää rupee pelkää.